Jyyläli. Osaa lentää! Vittu! Ihan ääni. Kyky! Friend online, C-price online. Okei. Okay. Mä olen kiinni, onko se raksi tuolla? Ei vaan, mistä sulla on raksi? Miten sä pois? Mä tiedän! Jotenkin mä laitoin vaan BF, niin mä laitan siitä, niin se vaan poi pois. Pystytkö sä sä ättään gruppuun? Mitä päädyt yhtäkkiä tekemään? Mä en tiedä, mitä sä teet! Mitä vittua sä teet? En tiedä, en painanut mitään. Teeksä tätä? Missii? Kiva, kun tää lentää. Mitä se? Mitä vittua? Niin sä katon sitä, tuolla se menee. Kato nyt miten tää lentää. Joo. Mitä vitsi. Au. Miten mä sen alas täältä menemällä? Menemällä. No niin, vitsi. Okei. Halusitko sä poiskin täältä? Halusin, minä haluan olla täällä. Täällä ei oo mitään kivaa. Ota, mennään lentä ennen. Ih, ylös. Missä oot? Mä oon täällä, katot täällä missä on se rainbow, tulen. Se... Joo, näin, siellä. Ehkä. Ehkä. Vittu jos tässä ei pysty grouppiin äättämään, niin No niin, nyt. Joo. Mitä vittu sä teet? Ei! Jäin jumit. Ei! Voi helkkari sun kanssas. Anteeksi. Oho, tuopas on värikäs yksilö. En osaa lentää. Olipas se ruma tyttö. Minäkin tipuin siitä, perkele! Onko tämä se metsä? Tämä on aika harva. Ei se ole se metsä. Metsään pääsee Bonnievillestä. Ai joo. Täällä on jotain kiviä ja munia. Pikap! Hei! Mitä minä otin? En mä tiedä, mitä minä otin. Otin jotain. Sä otit jotain, kiva. Maasta. Kiva. Mikä tää vaikka? Otin kiven. Missä mun inventori on? Inventorin saaaat. Nyt me ollaan varmaan ihan erillään toisistaan. Eikä olla. Eikä. Katsottaaks? Pysähdy. Niin, tää on niin huono tää oikea klikki, et en kauheesti ympärille ne katsele. Nyt mä katon etin sut. Eiku tuolla. Tuolla se menee. Tuolla se menee. Tää on kyllä vähän huono tää hyppää sinne. Mitä? Ei kun. Onks toi se, joka meillä luulis olevan? Ei. Ei. Ei ollu. Onneksi. En halua puhua sinulle. Hei, miten tästä pääsee? Oho! Oho, ups. Oishi, meni portaille läpi. Nyt minä en pääs poistaa. Nyt minä joku talon sisässä. Ei. Voi ei. Katri pelaa monipeliä. Katri pelaa tätä. Ei vittu. Onko täällä tai jotain? Where the fuck am I? Ai! Mä taisin päästäkin sinne jo. Hups. Bonnievillea vai? Niin. Olen train stationilla. Okei, no sit sä oot. Okei, mä tuun sinne. Se oli Sugar Cube Corner. Tohtori ja sen sokeri. Kuitenkin huumetta. Mut siellä oli wooden toaster sen sisällä. Olikohan aito. Mä en päässyt sinne katsomaan sitä, kun se kässäs koko ajan. Ei, time out! Vittu. Capriole, eiks ollukki? Joo. Joo. Ei me enää muista. Hyvä, kun sitä pelaa nappia ei näe, kun mulla on toi actionin tuolla ylhäällä. Sama vika. Sen takia mulla meni silloin siinä gameplayn aikana silleen, että mitä vittua mä teen, missä tää play on? No niin. Tehtiin tuki se. Oota, minä tulen täältä. Tai no, menee eteenpäin, mennään tonne kyllä. Tuolla on Twilightin oma paikka. Tuo kato. Minä jopa tunnistan sen. Oh my god. Se on vähän kauempana, kun sehän on niinku lähempänä keskustaa. Oikeesti. Bagels. Mitä fuck is this? I don't know. Mitä täällä on? Hei, täällä on pupu. Angel! Angel Bunny! Ei kun täällä on monta Angel Bunnya. Juuri siellä, missä sinä olit menossa. Okei. Tai käänny. Jollain joku hampiainen. What the fuck? Hei! Siinä sai jotain!
pick up. Vittu, se on joku muu otti sen. Mie vissi. Okei. Onko inventori? Oi, on sekin. On. On. Emme kyllä saanut sitä. Mä menen nyt tänne. Evershade Forest. Voi vittu, se on Everfree. No. No ei voi olla samoja nimiä, älä valita. Joo. Hei! Kiva, mä olin just sen päällä, niin sit se veti mut takaisin. Mitä? Me hiljaa action, kyllä me tiedän, että ne kosketuslaitteet... Älä nyt sano, että se koko ajan jättää mut tuohon päälle ja sit mie en pääse niinku mihinkään siitä. Nyt liiku. Liiku. Liiku, tule tänne. Midnight, tule tänne. Pärin pois tosta, mutta... Double tap Wii. No, siis double Wii. Come on! Hani! Hitto! Hui! Vittu, tää on vielä lujaa! Miten vitussa sä juoksit noin lujaa? Painoin 2 kertaa tuota 2SV:tä. Se tuli tossa ohjees äsken. Oo jumalauta! Mut se sit vie tota staminaa, et... Se ei voi tehdä kauhean pitkä. Niin, voinko minä jotenkin tappaa tämän? Voin. Kai. Kappas, miten vitussa teit noin? Tos on alhaal noita... Oho! Noita, tossa on noin 3 ensimmäistä, ne on jotain hyökkäyskappaloita. Joo, mut miten sä sait sen niinku hyökkäämään? En mä tiedä, mä klikkasin sitä ja sit... Ei mulla okay. Täällä vieläkään, kun näitä jotain vaan... Ei kun ne oli vissi pitsejä, mitä noista saa noista arkuista. Okei. Okay. Okei. Okay. No, kyllähän sekin käy, voi käydä ostamassa sitä. Niin. Kuole. Niin. Kiitos. Missä täällä olisi tapettavaa? Come on, mä näen vaan sieniä. Vitu tänne muuten eksyy helposti, tuli yhtäkkiä mieleen. Ootko tosissas? Mä varmaan eksyy jo. Niin mäkin, mustakin vähän tuntuu, että mä eksyin jo. Oh dear god. Enkä mä löydä mitään tapetta. Hei, mitäs... Oh my fucking god, mä löysin susia. Hei, siksi sä kävelee, missä susia? Oh my god, mitä mä teen? Missä olen, haluan auttaa? Mä en tiedä! Ei, älä minua tapa! Perkelee kani, ei ku kanaa. Oota, mä yritän etsiä sut. Tässä oli silta. En löydä sitä enää, voi vittu. Nyt mä oikeesti eksyn. Sieltä kuoli. Haluatko sä? Mä otin sen jo. Se, että sen elämä ei niinku ollut lähelläkään. Ei ollutkaan! Ja... Se vaan niinku yhtäkkiä kaatuu sinne. Se vaan niinku kuoli. Come on, pony, do something. Ai, älä lyö minua. Hölmö. Kuole. Kuole, no niin, kiitos. Missä oli niitä puususia? Puususet oli tää. Oikealle. Sun loppuista on miina. Mä otan tämän tästä näin. Joo. Autan sinua. Jos tää poni suostuisi tekee... Kato, kiitos. Se oli niinku puolikuolue valmis. No oli. Ei nyt enää tarvitse tehdä mitään. Jumalauta, poni. Tarvitsee vai sinne. Mutta kun minä tein. Ui, hyvä. Ui, herran tähden. Saakeli, missä se on? Apua, hei, meitä tuli seuraa. Apua. Tuli seuras meitä. Tarvitsetko apua? En. No mitä tää nyt taas tekee? Kato nyt! Missä sä oot? En tiedä, tässä. Tässä? Ai siinä. Tätäs vaan nyt tälleen. Hitto ne tekee. Mä en tiedä. No lennä sitten tolleen suvittaa. Mikä tuo on? Vai se on joku poni? Ups. Hetkonen, mistäs päin me löydetään takaisin? Vaikea sanoa. Eli täällä. Ehkä. Ehkuaaa!
Ei, et mene uimaan. Hei! Hei! Meni jo! Hei! Nyt hyppä pois! Hyppää! Ei se anna hyppäätä! Jyrälijä... Osaa lentää! Vittu! Ihan ääni. Kyky! Täällä on raritin kauppa. Oliko se Sugar Cubes ja raritin kauppa vai? Ei, kun tää... Sugar Cubes oli se, missä oli toi Pinkie Pie. Kokeile mennä raritin. Missä se rariri? Rariti on siinä mäen päällä. Hei, mä pääsin tänne! Oh my god! Mä en päällä. Mä en. Rubiinei, ah. Tota. Vittu, mä menin ihan samaan. Hui, susi. Hui. Ei tässä jotain. Pick up. Ha. Reilu kerho. Ei kukaan huolinut sitä, minä vain otin sen. Aid. Me pois. Mikä näistä on rupin? Niinpä. Ehkä tämä nyt ei ollutkaan ihan järkevin idea. Tää ei taida toimii vielä, laitamme pois. Ohi, tullaan kuulokkeet, mäkin haluan kuulokkeet! No... Hehe. Tai ehkä sitten ei pysty ottamaan toisten. Apua! Ei näy, et seuraa sut. Mitä? Pystytkö sä näkemään tästä vai tää? Ei kun nää pienet jutut seuraa siltä. Aa niin, seuraa. Mut mitäs, missä sä oot, jos sä... Tässä! Tä? Ai hävi. Siinä! Kaikki seuraa kaikkia. Mihin ne meni? Mihin haluun tappaa ne? Miks nää menee? Täällä hei, jes, kuoli. Pikap. Oota, hei, kokeillaan nyt sit treidiä. Oota. Oota, kun se susi tuli! Oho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 h
vaikka. Niin menit. Mä vaan katsoin, että sinne se meni. Jätä vaan minua. Kuole. Ei kaikki samalla jää. Seis. Kuole ihan justiinsa. I'm coming. Eik. Karkuun. Mihin sinä oikein juoksit? Minä, oho, kuolin. Älä krässää, älä krässää. Siellä kuitenkin oli tyyppejä sisällä, että se ei ole mahdotonta päästä sinne. Ei se ole mahdotonta, mutta tää vähän nähkäs. Onko se netissä vai johtuuko se siitä, että siellä on niin paljon ihmisiä? Saattaa johtua netistä. Mä kuulen musiikkia, en kuule enää. Tää ei vaikuta hyvältä. Game crashed, vittu, mä arosin. Mulla on niinku koko pitun näyttö jumissa. Aha. Kiva. Vittu. Mulla näkyy vaan tää, niinku, tää mikä vitun sulka onkaan, niin näkyy koko ajan. Pitää kohtas käynnistää tätä vitukone uudestaan, jos tää ei toimi kohta. Joo, ei tässä auta mikään muu kuin käynnistää uudestaan. Ei herra. Jos tää nyt suostuisi edes niinku näyttää mulle tän. Hei, sinä näytit sen äsken, kiitos. Joten mä käynnistän tän uudestaan pieni hetki. Joo.